Tälleen me vaan ajetaan. Tiukko Romino. Onko? Oo. Joka oli keet loppu. Jäikö loppuun kenni? Vähän on kyllä huono. Mikäs pitää? Tää on Camaro. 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 Huomenta. Miten nukuutti? Ihan hyvin nukuutti. Ihan hyvin. Joo. Ei paha. No ei paha. Mikä sillä on hätänä tässä? Pyörä löytyy. Ettekö te kuule? No, ei siellä. Kuuluuko teille? Voi helvetti. Tämä on sitä huoltotietä, mitä meillä on täällä. Joo, niin, joo. Mietin, mä noin sitä jokkeen vattapiin. Niin. Mä en oo tuonut vielä nyt osumaan siihen. Mulla kun ihan tuolla maastokartalla, että siinä ei sitten nähtäisi mitään pienimiä, niin missä me tiedän nyt oikeasti vattan kieltä. Jotain sellaista joo, et kohaankaan 90 kilometriä semmoista. Tiukko Ramino. Täytyy ottaa Ouluun. Miltä se Hirppa nyt tuntuu olla retkellä? Tää on ihan sitä asiasta. Entä Roopen mielestä? Tää on hieno, vähän koskee päähän. Onko Empestä ihan vituu siisti? Oh. Eihän tässä hänkkaa vittu 15 senttiäkin keskellä. Mutta tässä varmaan upottaa mie luulen. Niin mikki on tuossa, ei tuon kiviä oo. Tuollekin tulee vanata. Roopes on kumisamppat, jätkä välissä tuolle puolelle. Niin, ei tää tässä kovin puolesta vetävältä loppuunsa näy. Ja keskelläkin näkyy. Miten sit tästä taas? Jyrkkiä nuo päintän nousit niinku. Navarra saatana Mutta maasta tunkilla, koska keulasta ja vintspuun, kun tulee ylös mikä tahansa. Niin, no silleen on pakko, kun on näin jyrkkiä päintän. Ei oo, siis onhan sitä ajettu. Varmaan mistä sitten yli pitää mennä. Niin. Se rengasta se on ihan pystysuora.
Ai mikä, minä ajan tuosta käy hakemassa sieltä. Me tehdään tilloja peruttaa tuonne. Miten siellä kuvittelet, että mie pääsen siitä? Tähänhän kahon päässä. Siinä autolla kyllä pääsee varmaan tuosta. Tuosta. Menisikö tuosta? Tuo on kovaa. Ei kun tuo näytti minunkin mielestä alkuun autosta paremmalle kuin tuo, mutta taittu se sitten. Onko se nyt Empi on jumissa tuosta? Onko se jo jumissa? Ootko jumissa? Oot siellä jumissa siinä? Ei tää nyt on tommonen varotoimenpide. Lähellä nuo kallistukset. No niin nyt. Mut siis oot siellä jumissa? Ei. No ajaa sitten. Siis oo. Ai oo. Sille tarkemmin no älä löyssi, niin laittaa tuo puu ympäri. Onko meininki hyvää? Hyvä meininki! Kaveri ajoi erämaassa puulla. Aavikolla puu. Mitenhän teitä on tää senkkeriauto pyörittelyä parkkipaikaa? Ei se on joka tapauksessa. Liikettä se näkyy. Onneksi mua lasit nuo takakyleet. Onneksi mua lasit takakyleet, ei oo auto kuin 2 senttiä kapiampi nyt. Ei varma. Niin on matalaks teki puskuri. Perkele, kyllä noita ajorampit on tullut jaettu. Tässä ne on, tulis ylös kerran. Joo, ei tuo savi, ei. Se on lamppuja myöten tuo penkka. Lamppujen korkeudella on tuo penkka, niin ottaa vähän puskuri kiinni. Ei arvasti jossain kohtaa vielä loistanut jo etuun. Onneksi otin nää kengit jalkaan. Jalalla kiinni. Siitä jos tippuu niinku teltassa ensin. Ei näköisiä kenkiä melkein olla. Turhaa se sieltä enää nousit, kyllä ne saappaat taitaa olla veden alla. Missä vitu? Onko miten lämmintä vettä? Meneekö raiksi? Ei myös se vinssin No varmaan vittu perää ympäri sitonut saatana. Ja ihan vitun pinkkelä vielä. Tietää, että toisella puolta hypännyt tuohon korkealupeikkoon. Nehän hyppäsi. Mitäs se siihen muuten jätit? Miksi ajanut kuivalla mua? Kaikki kyrvät sano ajaa tuosta, kun mä olisin tuosta näin. Aina mie en oo kyrpä, kun mä ajon tiellä. Ai vittu ei kädet auki. Kävele vaan tänne, ei myö saappaita enää kastella. Minä kehtyt tästä vedellä pinkellä. No, sinulla on jo saappaat väri. Sulla näyttää varpaat olevan vielä ihan kuivat. Hemppelin kokoiset housut. En tiedä, mutta minulla on erikoiskengi. Ei hörppäni mitään Vittu kun kramppaa varpaat, vittu kun on tyyliin jäämettä. Puhelinkin taskussa. Otin kopi. No minulla on vaijerilla. Muillekin kengät. No, mutta ei se oo paljasta tuossa kiinni. Vähän tullut kyllä vinoon vetoon. Mutta ei se oo paljasta kiinni. Kohan se ei tarvii varmaan kuin puoli metriä hinaasta tulla.
ylös, kun vähän ottavalla paikalla tuossa nuo raidetangot, elämää enää alaa. Taaksepäin ei. Tää ihan varmasti tuossa aavalla. Mihin te menette? Molemmin puoli on tähän verran. Tuu hittaasti alas. Onko sulla vetokokku? Ei. On sitten. Tuossa on iso potti. Niin no ei, mutta totta varmaan pohja. En pelaa kiinni ja huuttelen vaan pakko. Joo. Vähän se lempes kun Toivottakaa minun vanhat ystävät tervetulleeksi, niin he nimet on Voltti ja Voima. Ei se empe alle jää täysillä vaan. Riittää.